Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Sallan kunnan kanssa. Se olisi pitkä viikonloppu vapaata töistä, eikä mitä parhain mahdollisuus lähteä vähän retkeilemään. Ja tämän kerran retkikohteeksi valikoitu aivan uusi paikka mulle, eli Sallan kansallispuisto. En ole täällä koskaan ennen vieraillut, muutenkin tämä kolkka Itä-Lapista on hyvin tuntematonta aluetta mulle, niin nyt lähdettiin sitten tämmöiselle yöyliretkelle näihin maisemiin. Eli tarkoituksena olisi 8 mallinen reitti tehdä. Eli tänään kierretään tämä Ruuhitunturin kierros ja jatketaan vähän sen Pahaojan kierrosta ja mennään Pahaojan autiotuvan maastoon sitten yöksi. Eli jätin auton tuohon luontokeskuksen parkkiin ja siitä lähdin kävelemään tänne Ruuhitunturin kierrokselle. Mutta tervetuloa videon pariin ja katsotaanpas mitä Salla tuopi tullessaan. Minkälainen seikkailu tästä tällä kertaa saa aikaan. Arktinen jalkakylpy. Eikä sä auta kun varpaat tässä liottaa. Kylläpä oli arktisessa jalkakylvyssä vesi melko vilposta vielä. Mutta sehän kyllä mukavasti varpaita viilensi. Mutta matka jatkuu Hissukseen kohti Hangasjärveä. Ja sieltä sitten lähdetäänkin sitten nousemaan tuonne tunturialueelle. Matka on jatkunut tämmöisenä kuivana kangasmaastona oikein kumpuilevaa mukavaa polkua ja välillä mentiin tuolla harjun päälläkin aivan niin oikein sievät mukavat maisemat ja hyvin paljon tullut Hossa mieleen näistä maisemista kyllä. Mä vähän niinku kotiin sitten tulisi. Erämaa kiihku tuolla. Sitä on kyllä aivan pakko päästä kokeilemaan. Voipahan sanoa, että on näissä maisemissa soututoolissa istunut. Oi kauhea.
Pikkuhiljaa lähdetään nousemaan tänne tuntureille ja maisema on muuttunut tästä kuivasta mäntykankaasta tämmösen vanhaan kuusi mustikkalehtoon. On kyllä oikein hienon näköistä. Tulee paljon Pomokaaren ja Sodankylässä niin Pissihaukanmaa maasto mieleen. Kyllähän täältä aukeaa hienot maisemat, kun vähän ylemmäs päästään ja vielä kun päästään tuonne kunnolla Ruuhitunturille, niin siellä pitäisi olla näköalatornikin oikein, että mistä vähän päästään katselemaan maisemia. Pikkuhiljaa nälkä alkaa olemaan, niin kävellään tuohon Ruuhitunturi päivätuvalle ja siinä syyää myöhäinen lounas. Eiköhän käppästä, niin päästään perillekin. Sitähän saavuttiin tähän Ruuhitunturi päivätuvalle ja kahvilan pihalle. Kahvila on kiinni, niin sinne ei tietenkään mennä. Mutta pidetään lounastauko nyt tässä päivätuvalla. Päivätupa oli kyllä oikein mukava ja näppärän näköinen. Sopivan kompakti ja oli kaasuliedit ja hällat siellä ja kamiina, niin pääsee makkaranpaistoon ja muuhun, jos täällä vaikka hiihtämässä on. Tai muuten retkeilemässä, niin oikein hyvä taukopaikka. Emme tule tupaan itse nyt tauottamaan, että jää muiden käyttöön se, jos sattuu tulemaan. Mä oon tässä portailla pihalla sitten vähän kokkailen lounasta. Mutta tänä päivänä on kuivattua kanaa ja pussinuudeli siinä sitten lounaana. Niin laitetaan vähän sen tuohon kanaa ennallistumaan muutama siivu. Ja no, nyt meni kyllä vähän enemmän kuin mitä ajattelin, mutta siitä se haittaa. Niin laitetaan ne sinne ja keitellään ne ja vähän tauotellaan tosiaan tässä. Tuo kana ennallistuu kyllä niin äkkiä, niin laitetaan vaan nuudelit kiehumaan ja sitten siinä ajassa ne oikeastaan kyllä on jo palautuneita. Mutta tauotetaan. Jatketaan tästä sitten tuonne näköalatornille, kun on syöty. Käydään katselemassa vähän maisemia ja sen jälkeen jatketaan tätä Ruuhitunturin kierrosta takaisin kohti luontokeskusta. Mutta nyt syömään, kauhea nälkä. Sallan kansallispuisto on Suomen 41. kansallispuisto ja kansallispuistosta tuorein. Eli se on perustettu 2022, eli 3 vuotta aika lailla. Ja tänne on satsattu aika paljon uusia rakenteita tehty ja kunnostettu, varsinkin tuonne Pahaojankurun lenkille. On rakennettu paljon uusia päivä- ja autiotupia, laavuja. Ja on kyllä mukava päästä niitä näkemään. Kuvia olen niistä nähnyt, mutta liveenä en, niin mukava mennä katsomaan, että miten se tämmönen
modernimpi ratkaisu istuu tämmöiseen maisemaan verrattuna niihin perinteisiin hirsitupiin. Puistosta löytyy monenmittaista lenkkiä. On näitä lyhyempiä päiväpistoja, joita yhdistelemällä saadaan kyllä tehtyä ihan mukavakin vaellus. Niin kuin minäkin nyt yhdistän nämä 2 kierrosta tähän yhdeksi vaellukseksi, niin saadaan oikein mukava lenkki tänne. Ja löytyy tosiaan sitten pitempäänkin vaellukseen. Eli tästä Sallan läpi kulkee UKK-reitti Nuortilta Hautajärvelle Karhunkierroksen lähtöpisteeseen asti. Ja on muistaakseni 266 kilometriä ja siitä on helppo jatkaa sitten Karhunkierros vielä. Eli käveltävää kyllä täältä löytyy retkeilijöille ja vaeltajille joka lähtöön. Mutta 400 metriä näköalatornille jatketaan sinne ja sen jälkeen jatketaan matkaa kohti Pahaojan kurua ja autiotupaa. Kylmähetteen päivätupa on nyt saavutettu ja kyllä me tähän yöksi jäähän. Täällä ei ole muita näitä olevan ja tosi siistin näköinen paikka on kyllä tässä harjun päällä. Tuossa näkyy joku telttapaikkakin on näppärästi, niin saadaan tähän asettauduttua taloksi. Vesipaikka on ilmeisesti tuolla alhaalla. Päivätupa tässä. Tutustutaan siihen huomenna vähän, mutta nyt kyllä aivan ensimmäiseksi ruvetaan tekemään ruokaa. Hirvittävän kova näläkä on. Ja se teltan pystytyksessä ei niin pitkään mene, niin nautitaan nyt tästä yöttömän yön auringosta ja keskikesän juhlasta. Niin kiirehitä sinne nukkumaan, kun kerta täällä nyt ollaan. Hienosti Pellakin jaksoi. Hienosti sinä jaksoit.
Hienosti sinä jaksoit. Vähän sinä aloit jo uupelo olemaan, mutta hienosti jaksoit. Oho. Vähän lämmintä päälle ja tulee tuon lämmittämässä, niin tässähän on mukava olla. Mutta nyt ruvetaan kyllä ruoan tekoon. Mutta koska on juhannus, niin pikkusen syödään paremmin. Ei nyt mitään hirveän hienoa, mutta perinteisesti juhannuksenahan pitää makkaraa grillata, niin laitetaan tuohon ritilälle pari makkaraista nokeutumaan ja Pellalle annetaan oma makkara. Tuokin. Hyvää juhannusta, Pella. Ne saa siinä kypsyä. Ja koska pitää sitä vähän olla alkupaloja, niin meiltä löytyy tapasleikkeleet, tapaslautanen täältä. Oliivit ja juustot vaan puuttuu, mutta leikkeleet on kuitenkin matkassa. Siihen sitten vähän suolakeksiä leikkeleiden kaveriksi. Ja koska kuitenkin on juhannus, niin yksi kylmä eversti kruunaa kyllä juhlan. Ei muuta kuin erittäin hyvää juhannusta kaikille. Katsotaanpa sitten vähän alkupalatapaasta. Siitä yksi keksi. Ja otetaan vaikka siihen ilmakuivattua porsaa ulkofilettä yksi siivu. Eri omasta
vaikka itse sanonkin. Mutta nyt noetaan tässä makkaraa ja sitten tässä pikkuhiljaa syöpötellään ja herkutellaan ja istutaan iltaa. Lähetäänkö? Voisin vähän ottaa ihan solmassa. No niin, matka jatkuu Hissukseen. Matka jatkuu hiljakseen kohti Pahaojankorun autiotupaa. On hauska kyllä miten tälleen näin pienellä alueella on kaksi aivan erilaista maastotyyppiä. Tämä Pahaojankorun alue on tämmöistä vanhaa kuusikkoa, kun sitten tuo Ruuhitunturi-alue oli kuivaa mäntymettää ja sitten semmoista kuusi-ylänköä ja aivan välillä puutonta huippua, niin silleensä pienellä alueella paljon nähtävää. Tuossa oli viime talvinen poronraato tuossa polun vieressä. Melkein heti kun lähdettiin tuosta päivätuvalta. Veikkaisin, että ahma tai ilves sen oli siitä nitistänyt. Vähän sitä oli levitelty, niin korpit, ketut kantanut vähän luita sitten kauemmaksi.
Mutta me kävellään Pellan kanssa nyt Pahaojan kurulle ja käydään katsomassa miltä siellä näyttää ja jatketaan siitä sitten eteenpäin. Mutta hienot on maisemat täällä Kuusikoissa. Nopea lounastauko tuossa Pahaojan kurulla. Kämppä oli kyllä tosi hieno sielläkin ja kuru, mistä juomavesi haettiin, niin oli kyllä tosi hieno. Pieninen vesiputouksineen siinä, niin oikein kyllä hieno, hyvä kylmä vesi tuli sieltä kurosta. Mukava oli vähän talvella. Siinä oli pariskunta tulistelemassa, niin päin siinä sitten kuvaillut. Pidin vaan lyhyen tauon ja nyt jatketaan sitten tänne Kaippanaojalle päin. Niin semmonen 3 kilometriä musta on matkaa. Niin käppäillään sinne ja katsotaan siinä sitten lisää. Kaippahanojalta matka jatkui Isopyhätunturin katveessa kohti Sallatuntureiden pohjoisrinteiden parkkipaikkaa, jonne retkini päättyikin. Siitä kävelin takaisin autolle ja lähdin kotimatkalle. Mutta kiitoksia Sallan kunnalle, kun pääsin retkeilemään tänne, ja erittäin iso kiitos kaikille katsojille, kun olitte völmyssä. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan.